Hyvä Eli! Ette Viklaa oli tässä lämärituttassa. Lämärituttu verrassa alle 13 000 euroa. Nopea. Onneksi oli nopea. Tosiaan muistakaa siellä kentällä
Koivu Jelena. Koivu Jelena, jos olet sattunut hikaamaan jotain vihreätä, tulette nouttamaan omaisuudesi tuolta kahvion luolta. Koivu Jelena. Mitkä? Puolustaa!
Sieltä löytyy tarkkuuslaukaus kilpailua, sieltä löytyy taitorataa, ja tässä tulee
Saadaan seuraavaa peliä käyntiin. Noin 10 minuutin päästä sitten aloittaa seuraava Dukkari Klassikki. Dukkari vastaan. Saadaan näin kauhean tuolla. Ape pitää tuolla luistelukoulu. Luistelukoulu käyntiin. Ape muutakaan luistelukoulu, johon voi käydä.